Kuten tuossa Helin jossakin slaidissa näkyy, niin turvallisuuden edistäminen kulkee tässä hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen rinnalla. Niin on maakuntien tehtävissä ja myöskin maakuntien tulee antaa siitä niissä asioissa tuki kunnille, samoin kuin ehkäisevä päihdetyö kuuluu siihen listaan myöskin. Tapaturmien ehkäisy on tärkeää, koska se on Suomessa neljänneksi yleisin kuolinsyy. Se aiheuttaa noin miljoona sairaanhoitopäivää vuodessa ja miljardin kustannukset. Se tekee kuntatasolla myöskin todella, todella paljon. Ja nämä on pitkälti ehkäistävissä. STM:ssä on toiminut sellainen koti- ja vapaa-ajan tapaturmien ehkäisyn koordinaatioryhmä, joka on valmistellut myös tämän tavoiteohjelman. Se on poikkihallinnollinen ryhmä, jossa on eri ministeriöt mukana ja hyvin laajasti järjestöt. Ja tämä on kansallinen ohjelma, joka on tarkoitettu, että se jalkautetaan alueellisesti ja paikallisesti. Tapaturma on tapahtuma, jossa ihminen kuolee, loukkaantuu vakavasti tai saa lievemmän vamman. Ja myös koti- ja vapaa-ajan tapaturmien ohjelman lisäksi niin on tietysti liikenteessä ja työelämässä ollut omat ohjelmansa jo pitkään. Ja tämäkään ohjelma ei ole suinkaan ensimmäinen ohjelma, vaan ohjelmia on ollut 80-luvulta lähtien. Työ on jatkuvaa työtä. Nyt lokakuussa julkistettiin sisäisen turvallisuuden strategia. Ja sen visio on, että Suomi on Euroopan turvallisin maa elää, yrittää ja tehdä työtä. Ja tuossa on sitten niin tämä sisäisen turvallisuuden määritelmä, ja siellä on myös mainittu tämä, että väestö voi nauttia oikeusjärjestelmän takaamista oikeuksista ja vapauksista ilman rikollisuudesta, häiriöistä, onnettomuuksista tai suomalaisen yhteiskunnan tai kansainvälistyvän maailman ilmiöistä tai muutoksista johtuvaa pelkoa ja turvattomuutta. Myöskin niin tässä sisäisen turvallisuuden työssä tuli myöskin vahvasti esille se, että syrjäytyminen on suurin sisäisen turvallisuuden uhka. Sama joukko, joka työllistää päivystystä, sote-palveluja, työllistää myöskin pitkälti poliisia ja pelastustoimea. Koti- ja vapaa- ja tässä on tapaturmakuolemat, joita oli viime vuonna 2015 2424, ja noin 90% niistä tapahtuu kotona ja vapaa-ajalla. Ja tässä meidän ohjelmassa on määritelty, että tällä koti- ja vapaa-ajan tapaturmilla tarkoitetaan muita kuin liikenteessä ja työelämässä työpaikoilla tapahtuvia tapaturmia. Ja liikenteessä näistä tapaturmakuolemista tapahtuu noin 10% ja työpaikoilla 1%. Ja pitkällä tähtäimellä liikenteessä on päästy todella hyvään suuntaan, että 70-luvulla oli yli 1000 liikennekuolemaa, nyt ollaan 250 paikkeilla. Me on asetettu myöskin tavoitteet sekä koti- ja vapaa-ajan tapaturmiin
että liikennetapaturmille, että miten näiden kuolemien pitäisi vähentyä. Ja me on päästy myöskin tässä koti- ja vapaa-ajan tapaturmien kuolemissa niin tähän vähenevälle linjalle. Kuitenkin niin täytyy muistaa, että nämä kuolemat on vain jäävuoren huippu, että siellä tapahtuu paljon näitä, jotka on sitten lievempiä. Myös se on syytä muistaa, että näissä tapaturmissa menetetään nuoria ja työikäisiä ihmisiä, eli terveiden elinvuosien menetys on huomattava, että vasta sitten myöhäisellä keski-iällä kasvaimet menee ohi ja vielä myöhemmin sitten nämä verenkiertoelinten sairaudet. Eli tapaturmia kannattaa todellakin tämänkin takia ehkäistä. Myös itsemurhat on sellainen, mikä koskettaa nuoria vahvasti. Tässä koti- ja vapaa-ajan tapaturmien ehkäisyn ohjelmassa on asetettu tavoitteeksi, että kenenkään ei tarvitse kuolla tai loukkaantua tapaturman seurauksena. Ja sitten oli tosiaan nämä määrälliset tavoitteet ja että hyvä turvallisuustaso toteutuu kaikissa ympäristöissä. Ja ohjelmassa on 91 toimenpidettä, jotka jakautuu näihin toimintakokonaisuuksiin. Turvallisuuskulttuuri paranee ja turvallisuustyö vahvistuu. Päihteiden ja lääkkeiden käytön aiheuttamat tapaturmat ehkäistään. Kaatumis- ja putoamistapaturmat ehkäistään. Ympäristön ja tuotteiden turvallisuutta parannetaan ja turvallisuustyössä huomioidaan yhdenvertaisuus ja erityisesti haavoittuvat ryhmät. Nyt tänä vuonna on tehty väliarviointi ja se raportti tulee koostumaan kahdesta osasta. Arviointitoimenpiteiden toteutumisesta ja sitten meillä on siinä järjestöjä ja näitä muita yhteistyökumppaneita, niin heiltä tulee tavallaan tapaturmatyyppisesti, tyyppikohtaisesti artikkeleita, jos ikään kuin oma arviointia ja mihin työ pitäisi jatkossa priorisoida. Siellä on hukkumiset ja palokuolemat ja niin edelleen, liikuntatapaturmat. Tapaturmat, kuolleisuus on kääntynyt laskuun, pienten lasten turvallisuus on kohentunut. Tietoisuus turvallisuusasioista on lisääntynyt ja me ollaan todella iloisia järjestöyhteistyöstä. Järjestöyhteistyöllä tavoitetaan suuria joukkoja kansalaisia ja meillä on valtavan iso järjestökenttä tässä mukana. Iäkkäät on entistä hyväkuntoisempia, mutta haasteita tulee tästä iäkkäiden määrän kasvu ja itsenäinen asuminen kotona. Nyt tässä sisäisen turvallisuuden kokonaisuudessa ollaan uusimassa iäkkäiden turvallisuusopasta Risikon toivomuksesta. Nuoret ja keski-ikäiset, erityisesti miehet, on edelleen yliedustettuna. Ja toistaiseksi tapaturmaseurantaa ei ole onnistuttu kehittämään niin, että näistä koti- ja vapaa-ajan tapaturmista saataisiin onnettomuustutkintatyyppistä tietoa, olosuhdetietoja, että mitkä vaikutti siihen tapaturman syntyyn. Sitäkin tarvittaisiin ennaltaehkäisyn tueksi. Yksi tärkeä kokonaisuus on tämä, että myrkytyskuolemien lisäksi, tai kun ne otetaan pois, niin muista tapaturmista joka kuudes sattuu henkilöille, jotka on humalassa. Ja tässä meillä on vielä paljon mahdollisuuksia. Esimerkiksi eilen, kun oli tämä puheeksiotto, niin päivystyksessä pyörii samat ihmiset jopa kymmeniä kertoja ja
paikataan se haava, ei puututa siihen päihteiden käyttöön. Pitää saada ne hoitoketjut kuntoon ja se puheeksiotto asiakasta arvostavalla tavalla käytännöksi. Keskeisiä toiminnan alueita tällä kentällä on kansalaisten oman vastuun ja osaamisen lisääminen, asuin- ja elinympäristön rakentaminen turvalliseksi, ympäristön ja tuoteturvallisuuden varmistaminen. Tarvitaan eri ammattilaisten, organisaatioiden, kuntien ja vapaaehtoisten toimijoiden yhteistä panostusta ja osaamista. Ja tulevien maakuntien tehtäviin tulee laittaa tämä turvallisuuden edistäminen myös. Ja tässä on listattu tämmöisiä yksinkertaisia keinoja. Esimerkiksi uimataito vaihtelee kovasti kunnittain ja se, miten OPSit toteutuu tältä osin, että lapset pääsee ensiaputaidot kaikille huolehtimalla lihaskunnosta, tasapainosta, hyvästä ravinnosta ja kotien turvallisuudesta voidaan ehkäistä kaatumistapaturmia. Ja UKK-instituutin mukaan niin vaikka liikunta tuo terveyshyötyjä, mutta jopa puolet liikunnan terveyshyödyistä saatetaan menettää, jollei liikuntatapaturmia ehkäistä. Ja hyvinvoivat kansalaiset on kriisinkestävän yhteiskunnan perusta ja arjen turvallisuuden perusta. Kiitos. Kiitos Pirjo. Tämä oli napakka tietoisku, ei mikään helppo tehtävä ollut meiltä järjestäjiltä tullut annetuksi, eli kiteyttää kyseinen ohjelma kriittisesti 10 minuuttiin.